Ei vaan. Apua on rapula ja tuli oksennus. Ja sitten korva raitskaukso. Jos kerran ihmiset haluavat sinä tulla paskaa, ehdotan, että alamme tuottaa heille sitä. Meillä on jo sloganikin. Äiti on. Yksi kysymys. Me haluamme superrapulan. Kuulostaa hyvältä. Mitä tuli vedettyä siellä ja kuinka paljon? Oi. Nyt sinä kuolet. No ihan varmasti kuolet. Nyt vaan tuntuu siltä, kun olet kuolemassa. Meillä on tuolla kadulla siis kuoleman partio liikkeellä takemassa sua vasaralla pidestäväksi. Seppänen Petterin isä. Petteri on latinaksi homo. Petteri. Vähän sivistystä hei. Petteri. No joka tapauksessa. Petteri on lahjaton. Se on asenteesta kiinni. Teidän lapsenne pärjää koulussa ihan hyvin. Sun lapses on hei Lapsi ei voi nimelle mitään. Kasvaa kyllä se sun poikas. Petteri on Haasta Petteri vittu. Mennäs tässä eteenpäin nytte. Hallitus lyö pöytään kokain ja kuka laskun lopulta maksaa? Where's my money, bitch? I ain't gonna give back a knife! Tervetuloa STP-studioon. Hallituksen piti alun perin säätää 6 euroa. Me tarvitaan ihmiselle velkaantumista. Me haluamme 100 000 sotaa Suomeen, että me saadaan ihmiset työllisyydestä työttömyyteen, osa-aikaiset täyspäiväiseen työttömyyteen ja täyspäiväiset ihmiset sotaan. Tämä on se, mitä me halutaan. Pöysti! Satamakadulla aiotaan joulunata ryöstää pöysti! Satamakadulla aiotaan ryöstää karhu pöysti! Karhu ryöstää tarkka-ampujat ja paikalla on pankkiryhmän karhuampujat. Ai perhana! Iso meno, mene sinne! Rauno, mene sinne pankkiin! Karhu hoitaa! Koko lääkityksen sai kala! Ratkaisu! Syö tarkka-ampujat! Katson nyt tuota omahyväistä tuttia imevää nuorta aikuista! Why are we still here? Just to suffer. Every night. Pöysti on tylsä passipoliisi. Mä olen Nero, siis ihan Nero. Miksi sä pyörit? Tässä. Mitä jos tulee viivi? Sulla on viiturva. Ai tämä kyrvä. Ei, sen sä laitot muuten vaan päähäs jostain syystä. On 2 asiaa mitä vastussan. Viivi ja nainen. Noin. Nyt olet Hyvä. Nyt minä olen valtava mies. Näytä se porno minulle ensin kuitenkin. Miksu ja Hansku käyvät hakemassa sulle hansikaslokerosta semmoista keltaista.